Odottamisessa on aika paljon erilaisia puolia, mutta hyvien asioiden odottamisessa on paitsi toivoa, niin on myös suuntaa ja mahdollisuuksia ja tuntuu erinomaisen kivalta, kun tietää, että jossain muodossa vuoden kuluttua voi taas odotella kivoja asioita, ystäviä, perinteitä, perinteiden rikkomisia, uutta vanhaa, mutta jotain sellaista, mikä on odottamisen arvoista. Kiitos kaikille teille tästä vuodesta ja hyvää rauhan ja valon juhlaa. Kertas kaiullaan riemulaulun taivaiseen. Miksi riemulaulut näet? Mitä sanomaa nyt tuo taivahinen soittu tää? Gloria, Gloria, Gloria.